Matti, aina ei voi voittaa. Ei, missään nimessä. Mitäs ei missään nimessä, esimerkiksi tänään ei voinut voittaa. Ankat oli juuri niin rankkoja kuin kuviteltiinkin ehkä. Joo, kyllä mulla oli koko ajan, niin kuin tämä alue on, niin kuin sanoin, niin sellainen, josta tulee koko ajan rankkoja ankkoja näköjään. Niin kuin sanoin, niin mukaan hupinimi, mutta todella parempi oli tänään kyllä Ankat, että ei kyllä paljon selittele. Niin, tuntuu, että ratkaisupaikoissa olivat hyviä, yksilöitä tosi loistavia siellä. Ja sitten toinen, mikä mä katsoin, että meidän yksilöt teki aika kardinaalivirheitä välillä. Kyllä, jotenkin hirveän hermostunutta peliä, sellaista niin kuin odotettiin koko ajan, että lähteekö tämä peli käyntiin, ja se ei oikein lähtenyt. Hetkittäin mentiin, mutta Ankat rankas niin kuin toisesta aallosta hirveän paljon. Oli niin, taitavia. Joo, aika raskas tulla koko ajan takajana, ja just kun sä oot kiinni, niin sitten näin. Mun mielestä meillä oli siellä kyllä paikkamme, että se olisi pitänyt sitten ottaa siinä vaiheessa, kun mentiin maalinjohtoon, niin siinä vaiheessa olisi pitänyt niin kuin löytyä tavallaan se. Mutta Ankoilta löytyi myöskin se, että ne aina nousi sieltä takaisin. No viimeisen erään yrititte tiivistää ja sillä saada tempoa lisää nähtävästi. Takaa jo näytti onnistuvan, mutta sitten tapahtui jotain. No virheeseen se ratkesi sitten. Meidän omaa, niin kuin aikaisemmin sä sanoit. Tänään tehtiin vähän kardinaalivirheistä. Miten tästä noustaan nyt huomisen Olspeliin? No, ei joukkue tähän siinä, niin kuin saa jäädä lepäämään. Tämä on tietysti, kun me ei olla hävitty hirveästi. Meidän joukkue vuosien varrella ei ole tottunut häviävää, niin en mä usko, että tämä on hirveän vaikea käsitellä. Sitä kiroillaan ja sadatellaan. Huomenna uusi peli ja varmaan, että Olssa erittäin kiukkuisen erään vastaan. Hyvä niin. Kiitos. Kiitos.